Eli moikka vielä kaikille ja tervetuloa Kimaran striimiin. Tänään meillä aiheena on muuttaminen. Puhutaan yleisesti muuttamisesta, mutta puhutaan myös millaista on muuttaa Suomen sisällä ja mitä kaikkea ilmoituksia täytyy tehdä, kun muuttaa Suomessa. Ja otetaan ihan aluksi tämmöinen lämmittelykeskustelu. Ja kuka vaan voi vastata. Eli, oi, näkyyhän teillä nyt tämä dia? Kyllä näkyy. Yes. No, milloin sä olet muuttanut viimeksi? Milloin sä olet muuttanut viimeksi? Mä muutin uuteen asuntoon 2 kuukautta sitten, eli huhtikuussa. Joo. 2 kuukautta sitten. Oletko kerennyt jo purkamaan kaikki muuttolaatikot? Joo. Hyvä. Eli aika vasta olet muuttanut. No, entäs muut? Oletteko te muuttaneet lähiaikoina tai milloin viimeksi olet muuttanut? Minä muutin 9 vuotta sitten, mutta ei tykkänyt. En tykkänyt, koska täytyy pakata ja siirtää paljon tavaroita ja en Kyllä. halua muuttaa vielä kertaa. Kyllä, se on raskasta. Entäs muut? Milloin viimeksi olet muuttanut, eli vaihtanut kotia? Voisinko kysyä, mitä tapahtuu, jos muutosilmoitusta ei tule, ei tee? Oh, jos muutosilmoitusta ei tee, tätä se ei ilmo, jos ei ilmoittaisi sitä sille postitse tai mitä? Kenelle pitää ilmoittaa? Joo, hyvä kysymys. Me puhutaan tästä vielä myöhemmin vähän lisää, mutta mä voin lyhyesti kertoa. Eli kun tehdään muuttoilmoitus, niin se tehdään postin sivuilla. Mä voin sitten myös näyttää myöhemmin, miltä se Okei, näyttää. joo. Ja postin sivuilla lukee, että tee ilmoitus postiin ja digivirastoon. Eli se on tosi helppo. Me katsotaan sitten myöhemmin dioissa vaihe kerrallaan, että miltä se näyttää ja mitä pitää tehdä. Ja jos ei tee muuttoilmoitusta, niin sitten sä et saa postia, eli kaikki laskut Okei. ja kirjeet, niin ne ei tule perille. Ja jos laskuja ei tule perille, niitä ei voi maksaa, niin se on ehkä vähän ongelmallista. Mutta joo, katsotaan myöhemmin, miten se tehdään. Oh, niin sitten se, mitä asioita pitää muistaa, se ensimmäinen asia, joita pitää muistaa, on, että pitää tehdä ensiksi tämä muutosilmoitus. Kyllä. Okei. Joo, me katsotaan, että mitä muutossa just pitää tehdä. Ei mitään Okei. hätää. Jes. No, oletko tää milloin muuttanut viimeksi? 2 vuotta sitten. Joo. Muuttiin Malmista Kalasatamaa. Joo. Oliko raskas muutto? Minusta se oli helppoa, jos minä tilasin muuttosfirmalta Aa. apua. Sinne paljon helpompi. Se Totta tuntui tosi kai. hieno, hyvältä, koska se kerralla kaikki. Joo. Kyllä. Ja he tekevät tosi hyvää työtä, jos on se kunnollinen firma, ammattilainen firma. Joo. Joo. No totta kai. Silloin on todella hyvä muuttaa, jos on muuttofirma apuna. Onko joku muu käyttänyt muuttofirmaa, kun on muuttanut?
Joo, mä olin käyttänyt. Oliko helppoa? Oli tosi helppoa. Mä en tehnyt mitään. Se on hyvä. Joo, mä oon muuttanut nyt 4 vuoden sisään 3 kertaa ja enää en kyllä halua muuttaa ilman muuttofirmaa. On ihan kauheaa muuttaa yksin tai itse. Ensi kerralla ehkä pitää sitten pyytää muuttofirmalta apua. No, tykkäättekö muuttamisesta vai onko se vähän raskas asia? Onko muuttaminen kivaa? Niin, mä en tykkää muuttamisesta, koska se on vähän vaikea. Ja sinä en voi mennä esimerkiksi sama koulussa. Joo. Tai sä et voi tavata sun kaverit enää. Kyllä. Joo. Eli jos muuttaa kauemmas, niin voi vaihtua kokonaan kaikki ympärillä. Niin. Enää samassa koulussa ja kaverit voivat jäädä vanhalle kotipaikkakunnalle. Joo. No, onko joku, joka tykkää muuttamisesta? Tykkääkö joku muuttamisesta? Aika hiljaista. Eli kaikki taitaa olla vähän sitä mieltä, että muuttaminen on vähän raskasta ja joutuu Niin. suunnittelemaan paljon, kun Minä muuttaa. sitten yrittää muuttamisesta. Joo. Olen tykkää muuttamisesta, mutta firman apuna se tuli vähän helpommaksi. Joo. Hyvä. Tosi hyvin sanottu. Eli minä en tykkää muuttamisesta, mutta muuttofirman avulla muuttaminen ei ole niin kauhea, vaikka näin. Joo. Minä tykkää välillä tämän muuttamisesta, koska muuttamisessa on jotakin raikasta, jotakin, että minä voin vaihtaa paikasta toiseen. Ja sitten se on jotakin kivaa, sitten voi vaihtua paikka, vaihtaa paikkaa. Joo, kyllä. Eli tosi hyvä näkökulma. Eli joskus uudet asiat on kivoja ja niitä haluaa. Kyllä. Tosi hyvin sanottu tää. Hyvä. No, sitten ruvetaan vähän keskustelemaan siitä, että mitä pitää muistaa, kun muuttaa. Niin äsken puhuttiin jo. Eli mitä pitää muistaa, kun muuttaa. Niin äsken puhuttiin, että täytyy tehdä muuttoilmoitus. Eli se tehdään siellä postin sivuilla. Ja mitä muuta täytyy muistaa, kun muuttaa? Mitä muuta? Joo. Pitääkö ilmoittaa etukäteen, onko se kuukausi etukäteen tai 2 kuukautta etukäteen tämä asumis, onko tämä asuvalle kiinteistö. Joo. Joo, pitää Eli taloyhtiölle. Taloyhtiölle. No, taloyhtiö saa mun mielestä sen ilmoituksen, kun tekee sen vuokrasopimuksen tai sen Joo. sopimuksen. Eli sitä ei tarvitse tavallaan se, jonka kanssa teet sopimuksen, niin se ilmoittaa mun mielestä etukäteen, mutta just, että muuttoilmoitus tehdään etukäteen.
No jos asuu vuokralla, niin täytyy, että ei asu samaan aikaan kahdessa asunnossa, niin mitä täytyy tehdä sille vanhalle asunnolle, vanhan asunnon sopimukselle? Irtisanoa, ehkä. Kyllä. Oh, irtisanominen, okei. Kyllä, täytyy irtisanoa vanhan asunnon sopimus. Hyvä. No mitä muuta? Jos haluaa, että on esimerkiksi sähköä ja vettä uudessa asunnossa, niin mitä täytyy tehdä? Jos... Sopimus, joo. Tehdään sopimus jo energiayhteistyön kanssa ja Kyllä. vesi, kenen kanssa veteen? On... Talo. Se riippuu, sillä joissakin sopimuksissa vesi kuuluu jo siihen vuokraan. Eli monesti se on jo sen taloyhtiön kanssa tehty se sopimus. Siitä vaan täytyy maksaa se. Eli täytyy siirtää sähkösopimus tai täytyy tehdä uusi sähkösopimus uuteen asuntoon. Ja vesisopimus. No niitä on erilaisia firmoja. Esimerkiksi on myös Vattenfall. Ja monesti kun tekee muuttoilmoituksen, niin nämä kaikki firmat kyllä alkaa soittelemaan. Eli jos vesisopimus ei kuulu vuokraan, niin täytyy tehdä uusi vesisopimus. Hyvä. No entäs jos haluaa netin, mitä täytyy tehdä? Tämä on netti. Sinä voit ostaa nettiä esimerkiksi internetissä tai R-kioskissa Kyllä. tai muut nettikaupassa. Kyllä. Eli jos haluaa netin uuteen. Ja joskus netti kuuluu myös sopimukseen, eli täytyy aina tarkistaa oma vuokrasopimus. Uuteen asuntoon täytyy tehdä nettisopimus. Hyvä. Mitäs muuta täytyy muistaa, kun muuttaa? Täytyy vuokrata pakettiauto. Kyllä. Hyvä. Ja jos ei ole muuttofirmaa, niin ei ole pakko, mutta voi kysyä muuttoapua esimerkiksi ystäviltä. Joo. Kyllä. Joo. Ja totta kai täytyy muistaa pakata tavarat. Se on tärkeää myös. Kyllä. Tässä on ehkä nyt tärkeimmät. Eli aina kun muuttaa, niin muuttoilmoitus, sitten irtisanoa vanha sopimus. Ja jokaisessa sopimuksessa on se oma aika. Tai siellä on kerrottu, että esimerkiksi kuukausi ennen muuttoa täytyy irtisanoa sopimus tai 3 kuukautta ennen muuttoa. Eli jokaisessa sopimuksessa on ehto ja se täytyy tarkistaa, koska muuten voi olla, että joutuu maksamaan 2 asuntoa samaan aikaan tai joutuu maksamaan sääntörikkomuksen. Eli tarkista aina oma sopimus, mitä siellä sanotaan. Ja sähkösopimus täytyy, eli voit soittaa joko uudelle firmalle tai samalle, jonka kanssa sinulla on jo sopimus, niin sanoa, että hei, mä olen muuttamassa
kahden kuukauden päästä haluan, että siellä on sähköä tämä päivä. Ja sitten he ovat, me unohdimme yhden asian. Vakuutus. Täytyy tehdä vakuutussopimus. Se on myös hyvin tärkeä, eli sen voi siirtää tai ottaa uuden vakuutuksen. Eli jos jotain käy, niin sinulle korvataan. Esimerkiksi jos asut kerrostalossa ja yläkerran naapurilta vuotaa vesi sinun asuntoosi, niin vakuutus korvaa sen. Ei tarvitse maksaa itse sitten remontista. Eli myös joskus sun voi täyttää saunan sopimus joskus. Joo, eli jos on taloyhtiössä sauna, yhteissauna. Ja myös rakennussaliin. Kyllä, joo. Eli riippuen siitä, mihin muuttaa, niin voi tehdä myös autopaikkasopimuksen, eli jos tarvitset parkkipaikkaa. Eli muutossa täytyy muistaa monta asiaa. Täytyy tehdä monta uutta sopimusta ja täytyy irtisanoa vanhat, eli lopettaa vanhat sopimukset. No, täällä oli tämä, mitä tapahtuu, jos muuttoilmoitusta ei tee. Niin se tarkoittaa sitä, että ei saa postia. Ja, eli kaikki tärkeät asiat ei tule perille ja myöskään Suomessa, Suomen hallitus tai viranomaiset ei tiedä, missä sinä asut. Menee vanhaan kotiin ehkä. Anteeksi? Se puhuttiin, että menee vanhaan. Joo, kyllä, vanhaan kotiin. Eli joku muu voi saada sinun postit. Kyllä. Mä kerroin jo vähän sen, eli katsotaan, kuuntelitteko. Missä muuttoilmoituksen voi tehdä? Mikä oli se paikka, missä mä sanoin, että muuttoilmoituksen voi tehdä? Onko posti? Kyllä. Posti, joo. Kyllä, postisivuilla. Posti.fi. Eli hyvä. Se voi tehdä postisivuilla. No, mä voin kertoa, että mitä tarvitaan, jos muuttoilmoituksen tekee netissä. Niin silloin tarvitaan pankkitunnukset, eli postin sivuilla kirjaudutaan pankkitunnuksilla ja sitten voidaan tehdä ilmoitus netissä. No, kuka voi tehdä sen ilmoituksen? Joka muuttaa toisin asentoon. Kyllä, eli se, joka muuttaa, niin se voi tehdä sen. Esimerkiksi jos muutat perheen kanssa tai ystävän kanssa tai kumppanin kanssa, niin toinenkin henkilö voi tehdä sen. Eli ne, jotka muuttaa uuteen asuntoon, niin kuka vaan heistä voi tehdä ilmoituksen. He vaan lisäävät sinne tietoihin, että kuka muuttaa heidän mukana. No, jutellaanpas noista postin siirtämisestä vähän myöhemmin, eli kerran postin, tietääkö kukaan, mitä postin siirtäminen tarkoittaa? Postin siirtäminen. Eli tulee joku toisen paikan. Kyllä. Eli esimerkiksi mä asun Jyväskylässä ja mun äiti asuu taas toisella paikkakunnalla. Ja yhtenä kesänä mä työskentelin sitten siellä, missä mun äiti asui. Niin mä tein ilmoituksen postissa, että haluan, että mun postit menee toiseen osoitteeseen 3 kuukauden ajan.
Eli postin siirtäminen tarkoittaa sitä, että sun posti lähetetään hetkellisesti johonkin toiseen osoitteeseen. Eli siirretään omasta postilaatikosta toiseen postilaatikkoon. Ja no täällä on juuri, eli kuinka pitkän aikaa posti kääntyy ilmaiseksi, eli siirtyy, niin muistaakseni 1 kuukausi on ilmainen ja sen jälkeen siitä täytyy maksaa. Mutta joo, eli jos esimerkiksi haluat asua vaikka kesällä jossain muualla pari kuukautta, niin voit siirtää postin. Eli ei tarvitse aina mennä kotiin hakemaan postia. Kysymys. Joo. Perheessä asuu esimerkiksi 3 ihmistä, ja kun he muuttavat toiseen asuntoon, jokaisen pitäisi tehdä muuttoilmoitus, vai ei se tarvitse? Ei riittää, että 1 tekee. Eli 1 täytyy tehdä, ja sitten siellä postin sivuilla kysytään, että muuttaako joku muu sinun kanssasi. Eli sitten se, joka tekee sen ilmoituksen, niin hän vain lisää. Esimerkiksi jos minä muutan ja no jos vaikka Amina muuttaa mun kanssa, niin mä vaan kirjoitan, että Amina Hasani, ja sitten kirjoitan siihen sun yhteystiedot ja henkilötunnuksen. Niin se tieto menee sitten perille. Joo. Eli riittää, kun 1 tekee, mutta hänen täytyy sitten kirjoittaa jokaisen muuttajan tiedon. Eli voidaan kirjoittaa tänne. Kun muuttaa jonkun kanssa, riittää, että 1 tekee muuttoilmoituksen. Muuttoilmoitukseen merkitään kaikkien muuttajien tiedot, eli nimi, henkilötunnus, sähköposti, puhelinnumero. Näin. Näin. Katsotaanpas, tuleeko täällä. No juuri, eli muuttoilmoitus, sähkösopimus ja vesisopimus. Niin muuttoilmoitus tarkoitti sitä, että kerrotaan, että nyt me muutamme eri kotiin. Sähkösopimus, eli mitäs tämä tarkoitti? Mitä tarkoitti sähkösopimus? Sähkösopimus on energiayhteistyöksen kanssa. Kyllä, kyllä. Eli sovitaan siitä, että asuntoon tulee sähköä. Kyllä se on yhteistyötä. Ja vesisopimus, jos täytyy tehdä, niin se tarkoittaa myös sitä, että tehdään sopimus, yhteistyö, että kotiin tulee vettä. No nyt meillä on tässä kuvia postin sivuilta. Mä voin vielä näyttää ihan näin, kun mennään nettiin ja kirjoittaa posti.fi. Niin postin sivu näyttää tältä. Ja me voidaan kirjoittaa tällainen hae, eli nyt etsitään ja kirjoittaa ne muuttoilmoitus. Näin. Ja nyt täällä on tee muuttoilmoitus. Tee muuttoilmoitus sekä postille että digi- ja väestövirastolle vaivattomasti verkossa. Mitä tarkoittaa vaivattomasti? Ilman ongelmia, nopeasti, helposti, kyllä. sujuvasti.
Kyllä, hyvä. Vaivattomasti, niin helposti, ilman ongelmia, sulavasti. Tosi hyvä. No niin. Eli nyt me halutaan tehdä muuttoilmoitus, niin täällä on postin ohjaus, oma posti ja postin ohjaus. Niin täällä sitten tulee muuttoilmoitus, jakelun keskeytys, määräaikainen edelleenlähetys, lähilaatikko. Muuttoilmoitus, eli muuttamiseen. Mitä tarkoittaa jakelun keskeytys? Tarkoittaako sitä, että tulee postia vai ei tule postia, kun se keskeytetään? Ei tuli. Kyllä, eli ei tule postia. No, määräaikainen edelleenlähetys, eli se tarkoitti juuri sitä postin siirtoa, eli määräaikainen, eli kestää hetken, kestää tietyn ajan, sovitun ajan. Eli siirretään posti esimerkiksi 3 kuukaudeksi. Ja sitten on lähilaatikko, eli lähimmäinen postilaatikko. No nyt me lähdetään tekemään muuttoilmoitusta, eli me painetaan tästä. Ja täällä lukee, kenelle haluat tehdä osoitteen muutoksen? Ja yleensä aina tehdään suoraan kummallekin, eli postille ja digi- ja väestövirastolle. Niin se silloin pääsee helpommalla, koska silloin ei tarvitse täyttää 2 kertaa muuttoilmoitusta. Se menee samalla kerralla. Ja no täällä näkyy myös, teen ilmoituksen toisen puolesta, en muuta itse. Eli pystyy tekemään myös toisen puolesta, jos on sen toisen henkilön tiedot tallessa. No niin, eli nyt me ilmoitetaan postille ja digiväestövirastolle ja painetaan jatka. Ja sitten tulee tällaisia, eli mistä osoitteesta muutat, mihin osoitteeseen muutat ja muuttavat henkilöt. No, mitä eroa näillä on osoitteesta ja osoitteeseen? Mitä eroa näillä lauseilla on? Mistä paikasta ja mihin? Ja mihin paikasta? Kyllä. Eli mennäänkö me pois tässä? Joo. Kyllä, eli piirretään vaikka talo. Piirretään huono talo. Ehkä ei piirretä taloa. Eli nyt muutetaan jostakin pois. Ja mihin osoitteeseen? Niin johonkin. Sisään. Kyllä, johonkin. Vaikka sisälle. Joo. Eli tässä mistä osoitteesta muutat, niin tähän kirjoitat sen vanhan osoitteen. Ja mihin osoitteeseen muutat? Eli ja mihin osoitteeseen, niin sitten uusi osoite. Näin. Ja sitten puhuttiin, että täytyykö tehdä kaikkien oma ilmoitus, niin ei. Eli siellä lukee muuttavat henkilöt, myös lapset, niin siihen sitten kirjoitetaan Darja Pavlova ja sitten vaikka Jaska Jokunen, Armi Mansikka, näin. Ja sitten kaikki muut tiedot, siellä kyllä kysytään. Ja jos on lapsia, niin myös lasten nimet. Ja sitten siellä kysytään, että onko se osoitteen muutos vai onko se juuri sitä, että siirretään posti tietyksi aikaa. Ja jos olet kokonaan muuttamassa, niin painat, että osoitteen muutos. Ja mitä tarkoittaa, kun on alkamispäivä, kun puhutaan muuttamisesta?
Alkamispäivä. Minkä alkamispäivä? Päivästä, että posti pitäisi mennä uuteen osoitteeseen. Kyllä. Eli juuri se päivä, milloin alat asumaan uudessa asunnossa. Esimerkiksi jos muutat 19. päivä kesäkuuta, niin sitten laitat siihen 19. päivä kesäkuuta. 19.06. ja 2024 esimerkiksi. Hyvä. No, se oli mitä postille ilmoitetaan ja Digi- ja väestövirastolle ilmoitetaan. Se jatkuu sitten. Ja siinä kysytään, että onko se vakinainen vai tilapäinen. Mitä tarkoittaa vakinainen? Vakinainen. Pysyvä tai... Kyllä, pysyvä. Eli totta kai saatat muuttaa myöhemmin, mutta sä tiedät nyt, että se on tällä hetkellä pysyvä. Että et ole muuttamassa kuukauden päästä pois. Niin silloin tämä on pysyvä. Ja tilapäinen, niin hetkellinen. Väliaikainen. Kyllä, väliaikainen. Väliaikainen, tietyn. Ajankohtainen. Kyllä, tietyn ajan verran. Verran. Tai ajan verran, kyllä. Ajankohdan verran, hyvä. Ja taas alkaen, eli kirjoitetaan milloin muutetaan. Ja sitten muuttajien tiedot. No täällä on Marjan tiedot, niin koko nimi, henkilötunnus. Ja sitten laitetaan kutsumanimi ja ammatti. Ja sitten siellä ne voi aina lisätä muiden muuttajien nimet. Ja sitten kerrotaan muut tiedot. Eli asumisperuste ja eli mitähän kaikkea siinä oli, en nyt muista. Ja sitten kirjoittaa puhelinnumero päivisin, eli mihin numeroon voi soittaa päivällä. Sähköpostiosoite. Ja jos tarvitsee kirjoittaa lisätietoja, niin voi kirjoittaa lisätietoja tuohon alas. Jos olet on tilapäinen, pitäisi tietää, että milloin mä tulen pois. Kyllä. Joo, ainakin suunnilleen. Eli jos on tilapäinen, jos tiedät vaikka, että olet vain kesän verran pois, niin laitat sitten milloin tulet takaisin. Sen voi aina muuttaa myöhemmin, jos onkin vähän kauemmin, mutta pitäisi tietää, milloin tulee takaisin, että posti sitten siirtyy mukanasi, ettei se mene sinne toiseen osoitteeseen, vaan palautuu takaisin. No katsotaan täällä. Eli no irtisanominen, eli miten sanotaan toisilla sanoilla, mitä irtisanominen tarkoittaa? Luopuminen. Kyllä, luopuminen. Niin. Onko vielä jotain samaa tarkoittavia sanoja? Luopuminen. Sopimus peruuttaminen. Kyllä, sopimuksen sopimuksen peruuttaminen. Se voi olla myös sopimuksen lopettaminen. Hyvä. No sitten myös, me ei muistettukaan tätä, eli jos saat Kelalta tukia tai muita maksuja, niin Kelalle täytyy myös erikseen ilmoittaa uusi osoite. Se pitäisi vaihtua itsestään, mutta varmuuden vuoksi se kannattaa tehdä.
Kelalle. Ja no ilmoitus isännöitsijälle, eli silloin kun haluat muuttaa uuteen asuntoon, niin totta kai täytyy irtisanoa vanha sopimus, vanha vuokrasopimus tai muu asuntosopimus, niin täytyy ilmoittaa isännöitsijälle, että mä haluaisin muuttaa pois. Muut jutut tuossa taitaakin olla jo vähän tuttuja. Ja juuri Sean mainitsi näistä saunavuoroista, eli kun on uusi asunto, niin jos on yhteissauna, niin voi tehdä sopimuksen saunavuoroihin. Ja sopimuksen autopaikkoihin. Katsotaanpas. No, uusi asunto. Mitä teet? Mitä täytyy tehdä, että saat uuteen asuntoon avaimet? Miten saat uuteen asuntoon avaimet? Kun allekirjoitan, minulle se oli näin, että kun mä allekirjoitin tämän sopimuksen ja mä sain avaimet. Okei, eli kun mä allekirjoitin sopimuksen, mä sain uuteen asuntoon avaimet. Okei. Onko muilla ollut samalla tavalla vai onko ollut eri tavalla? Muistaakseni, kun minä teen tämä nykyään, tehdään sähköinen sopimus. Se ihan netissä tehdään. Sitten sovitaan, minä päivänä, sinä päivänä tuli hakemaan avaimista tai tuli jo. Kyllä, joo. Voidaan nykyään tehdä sopimukset sähköisesti. Täytyy sopia, milloin avain haetaan. Joo, esimerkiksi mulla oli niin, että mä allekirjoitin sopimuksen ja mä tein sopimuksen aika ajoissa, eli en päässyt muuttamaan uuteen asuntoon yli kuukauteen, niin me sovittiin, että lähempänä muuttopäivää mä käyn hakemassa avaimen. Mä sain päivä ennen muuttoa mun oman avaimen. Eli se riippuu, miten Kyllä. kyllä millainen tilanne ja miten isännöitsijä päättää. Monesti sovitaan eri aika, milloin haetaan avain, mutta joskus he voivat antaa avaimen aikaisemminkin. No, asunnon perusteellinen siivoaminen. Eli mitä teet, kun vanha asunto pitää loppusiivota? Tilaatko firman vai siivoatko itse asunnon, vanhan asunnon? Itse. Joo. Se riippuu, jos se on tosi likainen. Firma on parempaa. Jos asunto on. Riippuu asunnon tilanteesta. Joo. Ja myös, jos se riippuu myös varmaan siitä, että kuinka paljon aikaa muuttamiseen on. Eli jos pitää ehtiä tehdä kaikki yhden päivän aikana, niin ehkä on helpompaa, että joku muu tekee siivouksen. Joo. Ja huoneiston tarkastus, niin se tekee sitten se isännöitsijä, eli kun muutat pois, niin hän käy tarkistamassa, että onhan kaikki ok.
No mites pesukone? Mitä teet, kun täytyy siirtää pesukone vanhasta asunnosta uuteen? Iskia. Minä se on niin kallis ja mä soitin putkimiehelle jotain ja hän tuli ja asentamaan pesukoni jo Kyllä. kulkuhuoneessa. Se Joo. on niin kallis. Mä en uskonut. Kyllä, joo. Jos haluaa, että varmasti toimii ja on kunnossa, niin silloin kannattaa maksaa ammattilaiselle. Kyllä. Mutta monessa talossa tai asunnossa, monessa talossa on semmoinen pesutupa, ei välttämättä tarvita Kyllä. pesukoneita. Kyllä. Ei välttämättä tarvitse omaa pesukonetta. Kyllä. Vähän niin kuin kun on yhteissauna, niin ei tarvitse välttämättä omaa saunaa. Minulla on kysymys. Asun Venäjällä ja täällä ei ole pesutupaa. Onko se mukavaa? No, onko jollakin kokemusta pesutuvasta? Onko se mukava, kätevä? Meillä on pesutupa ja se tosi hienoa. Onko monta 4 koneita, pesukoneita ja vielä 2 kuivaushuoneita ja vielä 2 kuivauskoneita. Joo. Sinun pitäisi odottaa pitkään jo junussa. Ehkä mä en tykkää siitä. Joo, eli no tässä oli hyvä 2 näkökulmaa. Eli pesutupa, niin siellä voi olla jonoa. Suomessa on erilaisia pesutupia. On sellaisia, joihin varataan aika. Ja silloin saa mennä pesemään pyykkiä. Ja sitten on sellaisia pesutupia, mihin vain mennään ja se, kuka on ensimmäisenä, niin saa pestä. Niin, esimerkiksi mä asuin sellaisessa talossa, jossa ei varattu aikaa, vaan kuka, kilpailu. Kyllä kilpailu, kuka sai ensimmäisenä koneen, niin hän sai pestä. Välillä oli tyhjää ja pystyi pesemään helposti. Välillä oli tosi pitkä jono ja ei millään pystynyt pesemään. Mutta siellä, missä mä asuin, siellä oli tehdaspesukoneet. Eli ne pesi tosi nopeaa, 1,5 tuntia, 45 minuuttia, niin vaatteet oli jo puhtaat. Eli ei tarvinnut odottaakaan kauaa, koska nyt taas kotona mulla on oma pesukone, niin se pesee 3 tuntia. Mutta Kiitos. joo. Se vähän riippuu. Se on välillä tosi helppo. Ja just, että on kuivaushuone. Eli jos on paljon petivaatteita, niin voi ripustaa helposti kuivumaan. Joo. Katsotaanpas, mitä täällä on vielä. No puhutaan tästä. Eli tässä on nyt kuva. Mä valitsen täältä päivän, vaikka näin, 15. päivä. Heinäkuuta 2023. Ollaan nyt viime vuodessa. Ja me halutaan irtisanoa vanhan asunnon vuokrasopimus. Ja nyt me puhutaan, eli irtisano vanha vuokrasopimus. Mitä
sanot isännöitsijälle. Eli meidän täytyy nyt kertoa, mikä päivä, mikä kuukausi ja mikä irti sanotaan. Niin mitä puhut? Eli kun me soitetaan, eli soitetaan, joo, okei. Joo, nyt me soitetaan isännöitsijälle. Eli näin, tiluliluli. Ja vaikka Marja Markkanen, isännöitsijä täällä. Niin mitä nyt sä sanot siihen? Moi, mä oon Amine. Ja... Kyllä. Joo, mä haluan ilmoittaa teille, että minun muutosta. Kyllä. Joka on 15. heinäkuuta. Heinäkuussa. Joo, 15. heinäkuuta. Heinäkuuta, joo. Sitten. Kyllä. Joo. Joo. Me voidaan sanoa, että joo. Haluaisin irti sanoa sopimuksen. Sopimuksen. Eli minkä niin sopimuksen tai vuokrasopimuksen. Näin, kyllä. Tämä riittää. Ja sitten se vuokra tai isännöitsijä voi kysyä lisää kysymyksiä. Tai voi pyytää, että no, vaikka näin, että hei, tule toimistolle ensi viikolla. Mikä päivä käy? Niin sitten voi sanoa, että tiistaina. Kyllä. Mulle sopisi. Kello 9. Kyllä. Mä pääsisin toimistolle tiistaina kello 9. Voidaan katsoa sopimuksen irtisanomista silloin. Joo. Eli näin. Näin voidaan sanoa, että hei, haluan tai olen muuttamassa pois ja en halua enää maksaa tästä asunnosta kuin muuta. No, katsotaanpas lisää. No, täällä on ihmisiä, jotka on käyttänyt vuokrafirmoja muuttamiseen tai muuttofirmoja. Mitä puhut? Eli mitä puhut, kun haluat tilata muuttofirman? Joo, hei. Mutta tänä lauantaina haluaisin apua muutoksiin. Te olette jo tämä muutosfirma ja minkä hintainen teillä olisi? Kyllä. Minkä hintainen? Tarjous, pitää sanoa, teillä Kyllä. on. Minkä hintainen tarjous teillä on? Joo, tosi hyvä. Ja voidaan sanoa, että olen kuullut teistä paljon hyvää. Okay. Vaikka näin, jos on kuullut hyvää. Joo, eli tosi hyvä. Kerrotaan, että milloin on muuttamassa ja sitten totta kai kerrotaan osoite, mihin muuttaa ja kysytään tarjous. Eli he, muuttofirma antaa tarjouksen. Hyvä. No, tehdäänpä näin. Eli olet uudessa asunnossa ja uuden asunnon keittiö on likainen.
Vanha asukas ei ole siivonnut asuntoa hyvin. Mitä puhut isännöitsi jälle? Näin. Eli nyt ollaan uudessa asunnossa ja katsotaan vähän ympärille ja huomataan, että keittiö on likainen. Mitä sä sanot isännöitsijälle? Vai sanotko mitään? Siivotko itse? Jos se olisi vähän, joo, mä siusin itse. Joo. Jos likaa olisi vähän. Vain vähän, siivoaisin itse. No jos nyt on todella likainen, oikein ällöttävä. Näissä kuvissa on puhdas keittiö, mutta leikitään. Jos siellä olisi vaikka rotan kakkaa. Minä soitan isännöitsijälle. Ja sitten moi, tässä on Dan. Minä olen uudessa asunnossa tänään, mutta keittiöosa on tosi liikainen ja käpissä on tosi huono häise. Joo, ja keittiöosa on paljon oluja ja se on tosi liikainen. Voisitko vuokrata siivoiminen firma ja siivoita ketjuosa. Kyllä. Joo. Eli tosi hyvä. Kyllä. Jos on todella likaista, niin silloin isännöitsijän kuuluu korvata se. Eli jos on paha lika, niin sinun ei sitä itse tarvitse siivota, vaan isännöitsijä maksaa sen siivouksen. Koska eihän kukaan halua muuttaa likaiseen ja haisevaan asuntoon. Kyllä sen pitäisi olla siisti. No, katsotaanpas täältä vielä. Otetaan tämä D-kohta. Eli mitä vinkkejä voidaan antaa muuttajalle, että selviää muuttostressistä? Miten selvitä muuttostressistä? Mitä täytyy muistaa? Minusta ensiksi pitää suunnitella etukäteen ja järjestellä asioita etukäteen, siten tehdään joka päivä vähän. Kyllä, tosi hyvä. Joo. Eli ei kaikkea yhdelle päivälle. Vähän jotakin muuttoa varten. Joo. Joo, jos minulla on paljon tavaraa ja minä muutan pienten asuntoon, minun täytyy myydä tavaraa tai kierrätä tai Kyllä. soittaa kierrätä yritysfirmalle. Kyllä. Eli voidaan sanoa myy tai kierrätä ylimääräinen tavara etukäteen. Joo, tosi hyvä. Kyllä, eli jos tietää jo, että no esimerkiksi kun mä muutin, niin mä tiesin, että mun sohva ei mahdu uuteen asuntoon, niin mä myin sen etukäteen pois, niin ei tarvinnut sitten miettiä, mihin sen laittaa. Hyvä. Onko vielä jotain?
Mä sanoisin ainakin, että pyydä apua muuttamiseen. Ja myös sovittaa ne apufirma, Kyllä. muutosfirma kanssa, joo. Ja Kyllä. Jos olisi. Kyllä. Eli voidaan laittaa, että jos mahdollista, koska kaikilla ei välttämättä, kaikki ei välttämättä pysty ostamaan muuttofirmaa. Sen kuollisi. Kyllä. No, mitä me sanotaan esimerkiksi, kun pakataan tavaroita? Onko helpompi, jos ne pakkaa järjestelmällisesti vai laittaa kaikkea kaikkialle? Muutoslaatikoita, onko se voi hakea jo Kyllä. muutosfirmasta tai kaupoista sitten se tyhjiä Kyllä. banaanilaatikoita. Kyllä, banaanilaatikoita. Hae muuttolaatikoita kaupasta tai vuokraa muuttofirmalta. Kyllä. Esimerkiksi jos ei ole varaa maksaa muuttofirmasta, niin voi vuokrata esimerkiksi laatikoita. Se on aika halpaa, mitä yhdeltä päivältä tai parilta päivältä joutuu niistä laatikoista maksamaan. No. Joo, pitäisi pakata järjestelmällisesti ja sitten kun muutat, tiedät mitä asiaa ja missä se on ja se ei vie niin paljon aikaa ja energiaa. Kyllä. Kyllä, eli tavaroiden purkaminen helpottuu ja nopeutuu. Kyllä. Ja sitten sanoisin, että muista syödä ja juoda vettä muuttopäivänä. Se on tärkeää. Muuten tulee kiukku. Tuleeko vielä jotain mieleen? Joo, minä luulen, minun täytyy loppu vanha sakko, lasku, vettä lasku. Ja kun minä olen uudessa asunnossa, minun täytyy hakea uuden internetissä ja vettä sopimuksen ja myös sakko sopimuksen. Kyllä. Eli voidaan muista tehdä sähkösopimus, vesisopimus, nettisopimus ja muuttoilmoitus. Sekin täytyy muistaa. Tuleeko vielä jotain mieleen? Luplotaanko, pitääkö muistaa muuttuminen, muuttumiksi ilosta, kun unohtaa vähän murehdit. Kyllä, laitetaan. Älä murehdi, muutos on hyvä asia. Kyllä, muutos tuo ilo. Näin. Joo, hyvä. Jes, tässä on aika hyvät vinkit nyt, jos joku tekee muuttoa. Kyllä, kaikista eniten helpottaa muuttamista, kun suunnittelee sen muuton ja tekee siitä järjestelmällisen. Niin silloin ei tule niin paljon yllätyksiä, ja jos tulee yllätyksiä, niin osaa varautua niihin. Kello rupeaa olemaan jo 5, niin lopetellaan tältä päivältä. Kiitos, kun osallistuitte tänään ja kiitos, kun juttelitte kanssani muutosta. Kiitos sitten järjestelmä. Kiitos, Aino. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi. Moi moi. Moi moi. Kiitos, Ape. Kiitos.